Joo, mä tuun perässä. Joku, tohtori! Menin sieltä alas. Okay. Joo, mä testaan ton oven optivanilla, niin turvakkaa meikälästä. Mä katon, ettei tuolta ylhäältä tuu ketään. Okei, okay, täällä ei ketään tässä hallissa. Joo, mä pistän tän vaikka kiinni. Niin. Yes. Hissun kissuja varovasti. Tiedätkö mikä olisi kans hauskaa tällä porukalla? No. Flippenille kysymys. Half-Life 1 co-opina. Ei helvetissä kyllä mennä. Onko no, siinä vanilja co-opi? Siinä on erilaisia moneja. Vasemmalla ja oikealla oli ovet. Ja sitten tuo edessäpäin pääsi tuonne katolle, missä oli ilmanvaihtokanava. Joo, mä katson tän oven, niin levittelykää vähän. Mä sulla on toisella muuten optibandia. Mulla. Katos mä ton toisen oven? Joo, kato vaan. Okei, tässä ei oo ketään. Tiva vaan menee oikein. Portaat alas itseasiassa. Tässä sama, että portaat alas. Mut ei näy ketään. Okei. Okay. Me etteipä sitten mennä Rami ja tohtori kattoon se. kattoon sen loppu. Jäädään tähän sinii varmistaa nää ovet. Joo, eli täältä niinku pääsi tonne katolle, eli täällä on ikkunat, mistä voi tiirailla tonne alas. Siellä näkyy ainakin yksi panttivanki, ja sitten täällä oli tämmönen ilmanvaihtokanava, mistä pystyi ryömimään niinku alas tonne noin. Kokeiltiin sitä viikkoa. Tuo olisi hauska tuo ilmanvaihtokanava. Laitetaan, kenet teistä on vetkejä? Mulla on vetkejä. Jos tohtori laittaa tonne toiseen oveen vetkejä, niin mä pistän tähän oveen. Okei, okay, joku huomas meidät, kun musiikki alkoi. Mä käs mietin, miksi täällä alkoi yhtäkkiä musiikki? Tohtori käveli tuossa ruutujen päällä ja luultavasti herätti hälytyksen. Ei mitään, mä voimme katsoa sen, niin menkää te vaan tuonne Ramin luo, niin lähdetään sieltä. Tää on toi vetketty. Joo, mikä Ramin luoksi? Okei. Okay. Joo. Joo, apua, tuolla on hirveä kasa pyssymiehiä. Miten tätä katsotaan? Vai näkeekö tällä niinku kovin hyvin? Sä niinku vähän niinku ammut sillä ja sit sä paivallit pohjaan sitä niinku ampumisnäppäintä ja sit sä katselet. Käät sivulle. No, niin kyllä tällä vähän sen matkaa ehkä näkee, jos tätä näin käytetään. En näe ketään. Tuossa on tämmönen... Niin meillä ei varmaan ollut kaasuheitintä kellään. Mulla on. No sitten jo. Sitten sä voit pistää kaasua. Kyllähän sä tunnet mut. Joo. Pistä okay. Kaasua vaan sinne huoneeseen. Sini on vaihda aseeseen ja väistä. Joo. Kaasu. Yes. Ovi on muuten auki. Joku auki. Aha. Näyttää siitä. Mä kierrän vasemmalle. Seuraa Ramia. Tää mehtää niin aihe ovi auki. Mä oon tässä luukun luona. Joo, mä pistän pläsyn sinne. Niin. Joo. Yes. Kaadan. Tää on muuten tosi iso tila. Edessä ei pääty. Police, get down, now! Yksi pyskivät. Läsy menee nyt.
menkää vaan. Ah, näin mahdu. Aha. Ei se mitään, se on kaasua niin paljon, että ne pitäis sitä olla ikästä mukaan. Kato vasemmalle. Mä tuun vasemmalle. Täällä ei näkynyt ketään. Pitää mennä vanereista läpi varmaan. Yksi puti täällä vasemmalla. Tule yksi. Ammuta. Aha. Ah, se oli Flippeni joka ampui mua. En ampunut. Mä otan... En oo lauka... En oo... Otin osumaa, voidaan itse. Mä oon tässä takana, älä ammu mua. Mä tuun sun perässä. Joo, mä näen vaan kaksi siviiliä, otanko kiinni? Oota mä... Okei, yks alhaalla. Joku ampui mua taas. Mä otan... panttivangit. Ei pääty aseen kanssa. Mä etenin tänne ovelle. Katson oikealta. Mä oon sen sermin toisella puolella sitten teistä. Mä pistän kaasua vaikka sinne. Me ollaan just ottamassa okay. Kiinni yhtä sieltä. Okei. Okay. Suojakaasu. Joo, mä pistän tänne autoihin. Joku juoksee jossain. Ole. Epäilty! Koitakaa laittaa tota, ettei te näy siinä katolla, ettei tuu hälytystä. Tai siis niinku huomata. Niin ettei tuu sitä musiikkia. Yep. Joo, mutta... Saatan postittaa ehkä ton ruutukaappauksen siitä, että tohtori oli tossa suoraan päällä pomppimassa. No ei se mitään. Arvoin, että se ei voi mennä sillä maahan. Ehkä se ei ole swattimaista se toimintaa. Se ei ole swattimaista, se on enemmänkin se flasheritaktiikkaa sitten. Mennäänkö alas? Siviili. Se on se siviili. Okei, no eihän sit sillä lailla, että tota, ettei se lähde kävelemään, niin... mä voin pistää sinne... Jos sinne vähän peruuttaa, niin pistän sinne flashyyn, niin sitten... Vain voi ampua sinne kaasua. Joo. Yes. Aika kova tutte. Ola swatti. Jos ei saa lähteä karkuun. Niin. Okei, mä heitän läsyn NYT. Se oli kaas. Aha! No voi perse. Mene sisään. Aina tulee, aina tulee. No, kai se tälläkin menee. Suojaa. Tää on puolta. Niin tää on tää, tää lökki tää. Vangittu. Yes, hyvä. Ovi on auki. Mä jäin tänne vanereiden luokse. Okei. Okay. Mä tähtään tosta oviaukosta, niin menkää sulkemaan vaan se ja pistäkää vetke siihen. Joo, sinin hoito. Vetki laitettu. Kyllä. Loistavaa. Niin tota, mennään tällä samalla systeemillä. Nyt tuli vähän tämmöstä se niinku... Mä olin vähän siinä tiellä ehkä siinä äsken, niin tota jotenkin koitan välttää sitä, niin... Että tohtori Antsu, ei anteeksi, Sini pääsee siitä tota noin, niin nopeasti sisään. Joo. Niin nyt mä heitän flashyn sinne. Ja tehdään se sama mikä äsken, että pistät vaan kaasun täyteen sinne, niin tota... Ja sitten pistän flashyn, niin sit noin menee. Joo, mä voin tässä vartioida. Kaatuu. Kasu. Mä en tiedä, pääsit vaan sitten tohtori ja flippentäjän välistä. Mä heitän flashyn sinne nyt. Nyt menkää vaan. Mä voin seurata tohtoria sinne eteenpäin. Menen eteen. Täällä on siviili. Ota kiinni vaan. Police, drop your weapon! Police, drop your weapon! Police, drop
siis täällä on yksi kyllä täällä. Ota mun takana oleva epäilty sini. Joo, se oli flash. Joo, mä... Yksi antautumaton epäilty. Piti vähän introisoida. Okei, oven takana on yksi. Mä en tuohon kaasun tuohon huoneeseen. Ja siellä on epäilty. Yksi epäilty edessä antautumaton. Joo, useampi täällä. Se ei yhti ollenkaan edessä. Yksi on oven takana. Tuolla on sit joku. Se ei tee mitään. Se on bukannu varmaan. Aha. Odotetaan tossa oven takana asti. Joo. Hyvä, tähän tänne pitkälle. Okei, otetaan kaasua tänne käytävään. Tää on ihan täynnä porukka. Joo. Tulkaa vaan eteen sieltä ramia. Tuolta ammutaan. Ton vantautuneen luonta. Sinimeksä eteen. Joo. Kuoliks se antautunutki? On täällä joku vielä. Joo, tässä oven takana on koko ajan kykkii joku. Ota se vangiks vaan sinne, mä yritän. Antautunut. Joo, mä yritän. Käytävässä tulee lisää. Oven takana oleva, se ei niinku... ...annan ottaa kiinni. Ei, mä suojaan täältä. Tää on kiinni. Se tiputti, tää tiputti. Okei, te ootte edennyt aika reippaasti meidän edelle. Joo, me mentiin vähän. Joo, tää tuli vihollisiin. Tää on ihan täynnä porukka. Tää on ihan täynnä. Joo. Tää on ihan kaasu. Olemme teidän takana. Mennään tohtori kaasun sinne. Me ollaan tässä samassa. Ja hyvä. Toi pitäis suojata. Mä suojaan. Toi tai ottaa toi siviili. Tähän täynnä. Meidän takanahan on oikeella yksi oviaukko kans. Joo, mä sanon tänne oikeelle, niin ottakaa tota tästä vaan aseet ja me porkapoltoidaan kaikki ja ottakaa kiinni. Mä oon sitten ite haavoittunut. Mites tää siviili otettiinkaan kiinni? Täällä on kaksi epäiltyä. Otat käsiradot käteen ja sitten upeat. Joo, noin. Täällä on kaksi epäiltyä. Onko siellä hyppen? Joo, juoksee tässä. Okei, no mä en oo tästä asettavia. Tää on aika kipeä, tää toi Kalasnikovi. Okei, tää halautuu niinku kahteen suuntaan. Joo, vasemmalla kaksi epäätyä. Joo. Hajaudutaan. Mennään kahteen tiimiin. Rami ja kuka on Ramin takana, niin menee hänen kanssa. Okei. Jees. Mun tohtori tuu vaan mun takana. Okei. Ampu vaan. Tuolla on nyt perällä. Joo. Sä oot sinne niinku flashin tai kaan. Mun taitaa olla. Joo, sitten vaan sinne. Vasemmalta. Aseistettu. Aas lähtee. Jees. Nonni. Auttautuu. Yskii. Ota vangiksi. Pistä nyt läsyn tohon eteen varo. Mä hoidan itteäni. Taas tuolla kaukana takana on. Mä otan tän vangiksi. Tää ei tee mitään tää ei. Mä lyön sitä vaan hakkailta. Otetaanko tähän seissi, niin... Joo, mä pistin ovenkin. Sä kunnossa? Mä. En. Otitko sä osumaan? Joo. Varas ihan yks. Mä hoidan sut. Tiputti. Toinen tulee takaa. Kiitos. Pistänkö vetken tähän? Joo. Täällä on tuo kaksoisolet kans, mihin kans voi pistää. Mä lähden lähes sä hitin sinne, mä suojan takaa. Tyhjennetään kaasulla.
Mä voin ottaa kaikki nää aseet ja muut. Jos Sini avaa mulle oven, niin mä pistän kaasua sitten. Me vaan... Mä kokeilen tänne. Me vaan... Tuoristan. Okei. Okei. Mä menen tohon sivulle sitten. Okei, sä painasit sen jo. Hyvä. 1, 2, 3. Tää taitaa olla vanerilla kittu ovi. Aukeeks tää? Aa! Tän... Vasemmalla yskii. Tää on... Onks sulla kaasua? Joo, pitää vaan kaasua. Ota se Sini vaan, mä suojaan tätä. No mä en päässyt tää. Mä joudun kiertää. Oho. Oho, se olikin ninebangi. No, kai se jotain teki, kun mennään vaan. Tuolla on edessä yksi, otaksä se? Mulla on enää... Mä mietin tää oikealta, niin sanon sieltä. Hyvä tietää. Siis mulla on tota... Paditoppa. Okei. Okei, ota tää niin vangiks sitten niin... Joo, täällä on useampi todennäköisesti. Juu. Mennään vaan tonne, missä Rami on. Niin. Meillä on tosi amerikkalaiset poliisia, että mulla on AK-47, että ollaan SCAR tuolla tohtorilla. SCAR H. Sillä metsästetään sillä kaliberilla hirviä. Okei. Okay. Elikkä toi harmaa seinä, niin siinä on heti takana kaveri. Tää on T-risteys, eli menee oikealle, menee huone. Ja perälle kans eteen ja vasemmalle. Eli tämmönen niinku... No, näette. Joo. Clusterfuck. Mut siis... Täytyy pitää... Joo. Mä saan tonne perälle kyllä kaasun. Jes. Läsyjäkö kaasuja enää. Tota, jos laittaa molempiin suuntiin kaasut. Joo. Ja sit tota noin niin... Katsotaan mitä molemmat kummallakaan puolella on. Valitaan puoli. Sit yks pitää perää. Ei tuu kukaan perseessä. Mä voin pitää perää. Ei, tuolla näkyy jonkun asia. Joo, joo, siis on se edessä. Joo, aivan. Joo. Pistä molempiin suuntiin kaasu vaan, niin tota noin. Niin, niin mä voin mennä ensimmäisenä tuohon oikealle vaikka. Joo, kaasutan. Meni ihan tonne perälle nyt. Jep. Ei uletu tuohon ovelle. Nyt ulottuu ovelle. Hyvä. Ja oikealle kanssa. Kaasut on kaikilla. Yes. Pidän käytävän. Mä pidän tän oikean puolen, niin tota... Joo. Mä väistyn. Joo, tää on se sama huone. Yes. Nyt katsotaan seuraava. Mikäs tilanne siellä käytävässä on? Täällä on ihan hiljasta. Okei. Okay. Ja varmaan tullaan ehkä täältä kautta sinne Ramin oikealla puolella olevaan huoneeseen. Täällä on joku... Onks se raudoissa? No siis tästä ei pääse. Ei, silloin avaruus, sillä on ase. Joo, näyttää. Pakoon! Pistin chemlightin tohon ovelle, mitä me tähtäillään. Joo. Siinä on tota... Se on okei, me päästään senkin selkään. Saatte sitä kautta sinne Opencarmin kautta vaikka niinku... jonkun flashyn sinne oikealle. Joo. Kättei. Mulla on ninebangi löytyy. No se on hyvä, niin tota, jos pistät sen sinne, niin me mennään sinne huoneeseen. Siihen vaihdetaan. Mä pääseekö tästä? Eteen. Se on tämmönen verkko. Okei, okay, valmiina. Aha, okei, okay, joo. Kokeillaan. Ninebangi lentää. Kokeillaan sinne, mennään päästä. Pitääks sä vaikka käytävän tuossa? Voi paska. Voi paska. No tota, tuu vaan sinne pois sieltä. Tässä on termihuone. Ei pystynyt edes käyttämään tätä. Okei. Okay. Oliko se huone, mihin se ninebangi meni? Tuossa on joku varjo termin takana. Joo, se on se epäilty. Pitäisikö Sini poimia toi? Joo. Kokeillaan. Älä ammu ohi. Ota Rami. Sehän on nois varmaan voinu huutaa selän takaa. Täältä kaks! Nyt meni ottaa ton mä vahdin. Joo. Täällä on kolmas! Ah niin toi oli se, okei.
Täällä oli kolme epäiltyä samassa huoneessa. Eiku neljä. Okei, okei, ymmärrän. Ja tuolla on sitten ovi. Mä katson mihin toi johtaa, niin tota... Mä menen tukemaan tohtoria. Okei, okay. Ja meillä ei varmaan kellään enää mitään kaasuja ja läsyjä. Mulla pitäisi olla kaasua. Onko varma, että se on, on kaasua, että se ei ole Ninebangi? Tohtorilla oli Stingereitäkin. Ninebangi kuluttaa jo, ja Stingeri tää ei oo. Okei. Okay. Saattaa olla Flashykin. Joo. Okei. Okay. No. 1, 2, 3. Se saattaa olla Flashbangi. Mitä helvettiä? Ninebangi. Ninebangi sittenkin. Oletko mä kulut jo kaikki? Menen tästä, katon tonne oikealle. Eli suoraan eteen. Ei pääty vasemmalla. Epäiltyä edessä. Tiputti yksi. Otan vangiksi yhden. Joo, mun tuttu takana on ovi. Mä en tiedä mitä siellä on. Miten ove? Okei, okay, kaksi ovea. Saadaanko me otettua tää ulkotila haltuun niin, että me kaksi ihmistä pitää molempia ovia? Eli tota, toinen ottaa toisen oven ja toinen ottaa toisen oven. Ettei sieltä tuu ketään selkää. Onks toi ovi nyt sitten suojattu, mikä meidän takana on? Niin tossakin ovi, voi edes. Nää näyttää rikkinäisiltä nää ovet. Saaks sen auki? Ei. Otas, mä testaan tätä näin, tätä ovea tässä. Joo, ne on paskana, okei, niin niistä ei tarvitse huolehtia. Selvä. Alright. Mä katson tuota tonne sisään. Tällä optivandilla. Mä tulen sun perässä. Joo, mä menin toista laittoon. Epäilty. Siellä on epäilty. Varokaa, älkää heittäkö sinne mitään, se on tota noin... Eikö se ole itse asiassa siviili? Siinä on tota... Siellä kaasu räjähtiä. Tulee takana, joo. Joo. Eli me, tota, noin, sini. Ei, joo, siis sini. Joo, me tuota edeltä, niin mä tuun perässä. Sinin ase ei räjäytä. Everybody down! Hands in the air! Show me your hand! Police, get the hands up! Aamu vaan niin se antaa. Toinen sivulla. Joo. Ilon ase. Ei oo kummalla kaasu. Aamu vaan. Nyt ei saa vaan. Ei ne tottelemaan. Sitä saa miinuspisteitä. Vai saako? Joo, tässä modissa. Miten enää luovuta? No voi paska. Sun täytyy käskyttää sitä, antaa aikaa reagoida. Noin. Ow, that's tight. Sini vaan kaneetta. Mä aina vaan katson, että siinä on vielä joku teksti, että mun pitää reportata se, mutta sit se onkin toi, että se patkaisee sinne. Our civilian spring order to chaos on vieläkin täyttämättä. Meinkö mä ottaan ton tyypin? Ota, mä katon, ettei tässä vasemmalla oo ketään. Okei, okay, enää noin pitkä. Ei tässä heti ainakaan oo ketään. Tossa on kaasupulloja heti seinän takana. Mm. Joo, niinpä onkin. Jaa, okay. Täällä jatkuu. Tänne päin. No sillä, onks meillä kellään mitään räjähtä enää? Tohtorilla on. Mulla on. No se on totta. Mä teen nyt tällä kun kerrankin päästään tähän, niin... Mulla on vielä Ninebangeja. Ja sitten on joku. joku vois katsoa takaa lukee, että mitä tohtorilla on vyöllä. Okei, okay, eli isot pystyt menee ensimmäisenä sisään, niin me tullaan sitten perässä. Mä otan kiinni kaikki... siviilit ja tämmöset, niin pulvakkaa se vaan se huone kaksista. Ja räjähtää NYT. Yksi kaasunaamarin edessä. Kulma vasemmalle. Mä katon vasemmalle. Vasen tyhjä. Oikealla epäilty. Okei, nyt jos on Ninebangia, niin voi heittää. Otin osumaan. Tuotkaa vaan silmänne sitten. Mihin? Missä Rami on, elikkä...
sinne kulmaan. Pistä vaan. Ja sit suojatkaa silmät. Eiku hetkinen, tää on Stingeri. Käy. Kiitos. Ja sit... Se oli panttivanki, jonka sä stingas. Ei tullu mirtisteitä. Joo. Mitä tää oli? Jotenkin näyttäis jatkuvan tonne vasemmalle. Oikealle ei mitään. Siellä taitaa olla ovi. Okei. No. Tästä ei oikein näy. Mä kokeilen. Ja kellään ei... Onks nyt varma, että kellään ei ole räjähteitä? Aa, tää opsivandi. No mulla on jotain. No nyt mennään paremmin toi... Siis tää on ikään kuin käytävä oikealle ja siellä on ainakin yksi ovi. No mulla on tällainen valkoinen. Ei, se on flashbang. Joo. Se on Stingeri. Okay. Sit mulla on Stingeri. Joo. Ja pippuri sumute. Tota... Tehänpä tälleen. Mä vaan lopetan tän lagaamisen, niin mä ihan koska pään taas. Noni. Ei perse sentään. Vittu. Joo, pääsyn voi heittää sinne, niin tota... Räjähtää. Sitten, tohtori, Rami-tohtori, Sini, järjestys. Räjähtää NYT nyt. Pläsy. Nyt varakaa, pläsy. Rami! Meni jo tänne. No mennään. Tää on tyhjä. Älä heitä. Jaa, okay. Mulla on lakaa, mä en... Rahe. Tää on ihan tyhjä. En saanut heitettyä. No ei se mitään. Ei mitään. Ehkä se oli parempi niin. Eikä täällä ei ollu mitään. No, ei ollu no. Yhtään mitään. Voi paskua. Mä kävisin jo innostaa. Kukkaritsu. Sää täällä olis. Täällä on poliisiansa tehty donitseilla. Niin, nyt tuli musiikki, mutta mistä? Tuli musiikki, joo. Mä menin tänne huoneeseen, mihin me mentiin ekaks. Tohtori kuoli. Uh-oh. Mihin se... Nyt tuli vähän jännä paikka. Se on varmaan tää toinen tila täällä näin, missä on. No, mä ajattelin sun perässä. Eli tähän suuntaan. Joo, mä tuun perässä. Joku... tohtori! Löytyy. Mistä se ammutti? Eli... Vasemmalla siellä. Vasemmalla. Täällä joku huomaa. Rami vasemmalla puolella. Rami vasemmalla puolella. Joo. Täällä on vangitsemattomia tyyppejä. No ei linnoittautunut tänne. Kierrän oikealta. Zipton ready. Mä tuun Rami. Tuolla epäilty, kauempana. Jees, otan nää muuten kiinni. Joo, me mentiin tää varmaan yep. Vähän liian nopeesti. Joo, unohtu. Nyt tyysti. Meillä on aseet kaikki. Put your hands in the air. Do it now. Police, get down. Show now. Police, hands up. Everybody put down. Put your hands in the air. Do police, get down now. Nyt se tottelee. On tää kyllä erikoinen. No niin, nyt se meni läpi. Mekaniikka. Vielä aseet kerätään ja. Roger that. Trailer standing by. Okay. Onko siinä paljon aseita keräämään? Ei tässä on muuta kuin 3 evidenceä. Suspect neutralized. 2 enää. Joo. No joo. Olkoot. Olkoot joo. Ne vois kaikki olla tässä huoneessa ne evidenceet. Niin ne saattaa olla niitten allakin. Mutta joo, oli aika hauska. Joo. Aikamoinen sokkela oli kyllä. Ja... No vähän siellä oltiin liian innokkaita, mutta... Niin ja siis, no Sini ja tohtori sai miinuspisteet. Tohtori ampui jonkun. Heti joo, se saattoi ehkä olla niitä, jotka
kun me oltiin Flippenin kanssa siellä käytävällä ja sitten portaat meni jalat, niin sieltä vaan tuli tyyppejä, niin saatoin ampua ehkä. Se tuli kohti. Ennen kuin huusin. Jees.